Look here. Katso tästä. Look at me. Katso minua. Listen to me. Kuuntele minua. Come back. Tule takaisin. Go out. Mene ulos. Go back. Mene takaisin. Go on. Mene. Are you going? Oletko menossa? He is tired. Hän on väsynyt. I am free. Olen vapaa. I could. Voisin. Go there. Mene sinne. What are you doing? Mitä sinä teet? I can. Voin. Which one? Kumman? How much? Kuinka paljon? Where? Missä? Who? Kuka? When? Kun? How far? Kuinka kaukana? Whom? Kuka? Show me. Näytä minulle. Take care. Pitää huolta. Not now. Ei nyt. Get up. Nouse ylös. Get in. Päästä sisään. Take it. Ota se. It is old. Se on vanha. All is well. Kaikki on hyvin. Remove it. Poista se. That's good. Tuo on hyvin. Why not? Miksi ei? Really? Todella. So. Niin. I know. Tiedän. Stay here. Pysy täällä. Ask me. Kysy minulta. Before. Ennen. After that. Sen jälkeen. Here. Tässä. Bread. Leipä. A slice of bread. Leipäviipale. Toast. Pahdettu leipä. Brown bread. Tumma leipä. White bread. Vaalea leipä. Rye bread. Ruisleipä. Oat bread. Kauraleipä. Karelian pasty. Karjalan piirakka. Bun. Pulla. Sandwich. Voileipä. Roll. Sämpylä. Croissant. Voisarvi. Gluten-free bread. Gluteeniton leipä. Coffee. Kahvi. Coffee with milk. Kahvi maidolla. Coffee with cream. Kahvi kerman kera. Coffee without milk. Musta kahvi. A coffee with space for milk. Kahvi maitovaralla. Decaffeinated coffee. Kofeiiniton kahvi. Latte. Latte. Tea. Tee. Tea with lemon. Tee sitruunan kera. Milk. Maito. Hot cocoa. Kaakao. Tomato juice. Tomaattimehu. Fruit juice. Tuoremehu. Orange juice. Appelsiinimehu. Egg. Kananmuna. Hard-boiled egg. Kovaksi keitetty muna. Soft-boiled egg. Pehmeäksi keitetty muna. Ham and eggs. Kinkkua ja munia. Bacon and eggs. Pekonia ja munia. Scrambled eggs. Munakokoomuskeli. Fried egg. Paistettu muna. Poached egg. Uppomuna. Egg butter. Munavoi. Egg. Kananmuna. Hard-boiled egg. Kovaksi keitetty muna. Soft-boiled egg. Pehmeäksi keitetty muna. Ham and eggs. Kinkkua ja munia. Bacon and eggs. Pekonia ja munia.
Scrambled eggs. Munakokoomuskeli. Fried egg. Paistettu muna. Poached egg. Uppomuna. Egg butter. Munavoi. Coffee. Kahvi. Coffee with milk. Kahvi maidolla. Coffee with cream. Kahvi kerman kera. Coffee without milk. Musta kahvi. A coffee with space for milk. Kahvi maitovaralla. Decaffeinated coffee. Kofeiiniton kahvi. Latte. Latte. Tea. Tee. Tea with lemon. Tee sitruunan kera. Milk. Maito. Hot cocoa. Kaakao. Tomato juice. Tomaattimehu. Fruit juice. Tuoremehu. Orange juice. Appelsiinimehu. What's the weather like? Millainen sää on? It's beautiful weather. On kaunis ilma. It's nasty weather. On ruma ilma. It's bad weather. On huono ilma. It's warm. On lämmintä. It's cold. On kylmää. It's dark. On pimeää. It's light. On valoisaa. It's raining. Sataa. The sun is shining. Aurinko paistaa. It's windy. Tuulee. It's stormy. Myrskyää. There's thunder. On ukkonen. It's freezing. On pakkasta. There's a blizzard. On lumimyrsky. It's foggy. On sumuista. Apple. Omena. Banana. Banaani. Beef. Nauta. Beer. Olut, kalja. Bread. Leipä. Breakfast. Aamiainen. Breakfast cereal. Murot. Butter. Voi. Cheese. Juusto. Chicken. Kana. Coca-Cola. Coca-Cola. Coffee. Kahvi.